Pyhäinpäivä on kaunis ja liikuttava kirkkopyhä, jolloin muistellaan edesmenneitä rakkaita ja iloitaan jälleen näkemisen toivosta. Hautausmaat täyttyvät kynttilöistä ja kukista, rakkaudesta ja kaipauksesta. Muistot tulvivat elävänä mieleen. Usein sanotaan, että menettämisen suru ja ikävä ovat rakkauden hinta. Rakas ihminen on poissa, mutta rakkaus jää silti elämään. Rakkaus ei koskaan kuole. Rukoilemme pyhäinpäivän rukouksen. Elävien ja kuolleiden Jumala, rakas taivaallinen Isä, anna Jeesuksen Kristuksen olla turvamme elämässä ja kuolemassa. Ole lähellä kaikkia, jotka ikävöivät kuolleitaan. Lohduta heitä surussa ja auta heitä ottamaan jokainen päivä sinun kädessäsi. Ole kanssamme, kun aikamme päättyy ja sydämemme lyö viimeisen lyöntinsä. Ota meidät silloin kotiin luoksesi. Sinun olkoon ylistys ja kunnia, nyt ja iankaikkisesti. Aamen.